pojat ei varmaan tykkää siitä sen takia, koska se on poika ja kaikki tytöt tykkää siitä. Niin sit se on niiden mielestä varmaan epäreilua tai sitten on kateellisia niin tai silleen. Mä en ainakaan tunne ketään semmoista poikaa, joka tykkää Robinista. Ne jengis välttämättä kaikki pojat edes kerro, että ne tykkää siitä, mut sit ne saattaa kuulella jossakin muualla. Eihän mä ajatellut niinku vielä ennen kuin levy julkaistiin, että tää olisi näin niinku tyttöjen juttu silleen, mut niin. No ihan hyvä näin. Kun Frontside oli tuli YouTubeen, niin kyllä meidän koulussa silleen kuuli ihmiset, kyseli toisiltaan kaikkea, onko se kuullut Robinista. Ja pojat rupes kyllä aika nopeasti sit silleen, että mikä tossa mukaan on hyvää ja ei ne oikein pitänyt siitä. Siis onhan poikiakin tietenkin. Nyt on huomannut, että niitä on alkanut tulla jotenkin enemmän kuin oli silloin joskus alkuaikoina. Mun mielestä Robin on ehdottomasti niin tosi positiivinen ilmiö julkiksena ja muusikkona. Kyllä mä väitän, että Robin on lahjakas esiintyjä. Panitan Robinia siitä asti, kun tuli ensimmäinen biisi. Että siitä asti on kuunnellut. Ja onhan se rohkea, kun näin nuorena tekee tätä musiikkia. Onhan se kunnioitettavaa tietenkin. Ja respektiä tulee vaan. Ei.